What a wonderful world. Tulimme tänään, vaihdettiin paikkaa, siis tultiin tänään tähän. Me oltiin tuolla vastakkaisen saaren tuossa oikealla olevassa niemennokassa kiinni. Tässä oli eilen tässä lähellä tuossa jyrkällä kalliolla. Oli yksi vene, mutta se lähti pois tänään, niin mehän hyökättiin heti, ei menty siihen samaan, koska siinä on niin jyrkkä ylösnousu. Siinä on tuommoinen aikamoinen jötkylä tuossa vieressä ja mä sanon, siinä on heti 3 metriä vettä tuossa perävirtolaitteen alla. Ja toisella puolella on kans tuommoinen samantyyppinen kivijuttu ja äkkijyrkkä. Aivan pystysuora seinä. Siis nämä springnarut tässä, koska tuo perä voisi muuten vetolaite saattaisi viottua tuossa kuusus tuohon kivikkoon. Siellä on myös kivi jatkuu tuonne veneeseen päin, metrin verran ehkä. Siitä on hyvä ranta ja tälle toiselle puolelle pystyisi purkkarilla tulee hyvin, mutta vähän pidemmälle tonne niin on aika äkkisyvää rantaa. Lahdenpohjan tuossa ihan keskellä, niin siinä on matalikko. Aika laajakin, 2 eri matalikkoa. Mutta muutenhan tää on ihan kiva suojainen paikka, nyt kun tuulee etelästä. Red roses too. Niin kun huomaa, että ei käy oikein tuultakaan. I see them blue for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed days, dark sacred nights, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the skies, also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, say how do you do. They really saying I love you. I hear babies cry, I watch them grow, they learn much more. What a wonderful world. What a wonderful